Heipä hei, arvoisat videon katsojat. Kahvihetki. Makutesti. Munkkipaari, Fazer. Pätkis munkki. Se näin. Pätkis munkki, täyteen munkki, 2 kappaletta, 120 grammaa. Hyvin kallis ajatellen sitä, että on hyvin pieni. Tämä maksoi 1,80 € pyöreästi. Mutta katsotaan, mitä täällä sisältää. Täällä on vehnäjauho. Sokeri ja minttusuklaan makuinen täyte, 8%. Eli se on sitä pätkistä sit kai. Ja sit on kaakaojauho ja kaikkea myrkkyjä. Vanilja, piparminttua on aromia. Aromina. Ja, niin, no niin, no niin, myrkkyjä, mitä nyt näin laitetaan. Sitten unboxing. Noin. Tulee sieltä semmonen niinku noissa, no ei tuu. Ei tuu sellaista, että voi vetää nää esiin, vaan se on niinku tällaisena vaan tavallisena. No joo, esi mitä? Noin. Siinä on nyt munkki. Hyvin on pieni. Aika söpö silleen, kun se on semmoinen pieni. Ja tuolta se näyttää. Siinä on varmaan laitettu sitä pätkistä tuohon. Ei pätkissä on mun mielestä kyllä noin tummaa, mutta se on hyvin pieni. Joo. Niin, makutestiä. Kahvia suuhun ensiksi. Noin. Thumbnail. Noniin. Oho. Oho. On kyllä vahva. Kyllä siinä on pätkiksen maku. Mut on tosi vahva se minttu. Niin kun, nyt on vähän vahvempi pätkis tavallaan. Joo. Ainakaan vielä ei ole mitään täytettä sisällä, että onko se kaikki tässä päällä sitten. Kokeillaan tuosta pelkkää päällistä. Joo, kyllä se on semmoista pätkistä. Pätkistä. Pätkispatukka. Nyt alkaa tulla. Älä puhu ruokaisuus. Se on tommoista. Mömmää. Mut mä en vielä hirveästi saanut maistettua sitä. Se on sisällä tuommoista. Joo. Kannas maistaa nyt. Okei. Toi sisällä oleva mömmä. Niin se on vähän niinku... Se on vähän niinku niitä, mitä jogurtteja, niitä makupaloja, niin maistuu vähän semmoiselle, että tää ei ole niin vahva. Joo. Siellä on vaan tommonen niinku sulasuklaa sydän. Ihan kiva. Kivan makunen juttu. Tää on vähän turhan pieni ja sitten se, että näitä pitäisi oikeasti pitää jääkaapissa, koska nää sulaa heti. Joo. On. Mä annan tälle uutukaiselle. Mä halusin antaa tälle 4,5/5. Mut kun puolikkaita ei oteta, niin... Huhuu! Tämä saa 5/5. 4,5 olisin antanut sen takia, koska tää on vähän turha hintava siihen nähden, että miten pieni nää on. Mutta en mä tiedä, kuuluuko näitä nyt verrata mihinkään perinnemukkeihin silleen kuitenkaan. Koska tuolla on toi täyte ja sitten on vielä tässä päällä paljon kaikkea erilaista. Niin. Mut joo, nyt tuli 5/5. Vatseri on jälleen kerran onnistunut. Joo, aikaa siitä sen. Ai niin, yksi juttu unohtui. Kai ilmeisesti kokonaan.
Nimittäin kahvin kanssa. On. Onko? On. On. Onko? On. On, on. No niin. Heipä hei. Kiitos.